Tuossa eilen kävi silleen hassusti, että unohdin juoda aamukahvit. Se oli iso virhe. Kofeiinin puute on aika psykoosi. Särki aika hyvin päätä. Oli aika 5/5. Arsi kutsui mut Valkeakoskelle, joten nyt matkaamme Valkeakoskelle. Tää kuulostaa ihan seikkailulta. 4. Kello on 4. No, turpa kiinni. Kelasin, että nyt kun alkaa olemaan vihdoin semmoset niinku kesäkelit, niin vois pestä tää polvon, koska kattokaa miten ihan paskanen tää on. Kertokaa mulle, ootteko ikinä nähnyt varjoihmisiä, koska ne on aika siistejä ne semmoset varjoihmiset. Ne on semmonen pieni trollaus vaan oikeesti. Tykkäättekö te kiihdytysrampeista? Tätä varten nää on, okei? Okay? Se on se numero! Se on se hassu numero! No niin, nyt me ollaan Arsinkaan saavuttu tänne. Täällä alkaa aurinko nouseen. Kello on 5. Miks ette oo jo töissä, hä? Miettikää, mitä täällä voisi tehdä. Ettei varmasti ketään on missään. Varastetaan kaikki veneet. Kattokaa vittu lokkei. Siellä ne vaan lokittaa ne lokit. Arsi, mitä tykkäät lokeista? Ihan kivoja eläimiä. Näin ne Wunderbaumit saa tuoksuun uudelle. Hyvää huomenta, Arsi. On aika herätä. Me oltiin eilen peseen Volvoa. Kattokaa miten puhas tää on. Arsista on tullut alkoholisti. Se juo nykyään tämmösiä. Tää ohjaustehostin pitää niin ihan vittu hirveetä ääntä. Kuuletteko? Mä oon menossa hakeen Bolavia. Täällä on aika vittun kesäiset tunnelmat. Täällä on siis 18 astetta lämmintä. Noi on vittu hyviä vikavaloja, kun tän on niinku tarkoitus olla kaikista amiksin auto, mitä on ikinä tehty. Mä en edes halua korjaa noit vikavaloja, koska ne niinku kuuluu siihen, että tää auto on amis. Siellä on vaan vähän sähköt solmussa. Brum brum, brum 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 brum. Brum brum brum. Jep, ostakaa Derpi. Hyvä Derpi. Kattokaas kuka meillä on nytten mukana. Oot sä Olavi valmis menemään Pirkkalaan? Mä olen varettanut itselleni koiran. Mietin kaupassa vittun pitkän, et ostanko Olaville niinkun sikaa, lohta, nautaa vai kanaa vai mitä noita nyt on. Tässä on nyt sikaa. Olavi on vittun nirso. Katsotaan kelpaako. Ei kelpaa. Tällei se aina tekee. Tämmönen se on. Siinä on Olavi. Olavi! Haloo! Katso tänne. Hei Olavi! Olavi! Olavi, katso kameraan. Nyt mulla on ollut Olavi lainas joku 3 päivää. Ei mulla ole tästä mitään ihmeellistä sanottavaa, että Olavi on vaan hyvä poika. Terveydeksi. Nyt me viedään Olavi himaan. Surullista kyllä. Olavi on hieno mies. Arsi osti mulle tommosen nahkanhajuisen Wunderbaumin, niin ei kantsi ostaa semmoista, se on ihan vittu hirveä hajune. Olavi... Olavin ilmeestä näkee, että sitä vähän vituttaa olla autossa. Me ollaan lähdössä pien Turkuun. En oo ikin rikkonut lakia. Jos kattoo tonne sivupeiliin tarkkaan, niin saattaa nähdä Wasabin Mondeon kurkkaan tuolta. Me ollaan menossa kohti Turkua täällä näin. Nyt on oltu äijien illassa. Äijien ilta meni silleen, että 5/5. Se vähän alkoi paskasti, kun yksi jätkä, jonka piti tulla äijien iltaan, niin se vaan sai psykoosit ja katosi, ja me luultiin, että se tappoi itsensä, mutta se olikin vaan viety hoitoon, niin se oli hyvä. Sitten kans aika random, että semmonen jätkä, jonka kanssa olin, joskus kun olin 11, oon leikkinyt sen kanssa, niin se on tapettu. Se oli uutisissa, saatoitte nähdä, että se oli tapettu. Sanotaan nyt vaikka näin, että jos haluu elää pitkään, niin ei kansi rottailla. Ei kansi rottailla, jos haluu elää pitkään. Seuraavas videos Sale Volvoon uusia osia. Mut en oo varma.